Me lähdetään Misali-saarelle, Misali Island. Meillä on venekyyti, snorkkelit ja koko päivä aikaa. Ja toivotaan, että nähdään paljon kaloja ja koralleja. Jee! Lähdetään ainoalle oikealle saarelle, mikä täältä löytyy, kuulemma kaikkein hieno mesta. No! Tässä on meidän kapteeni. Se vie meidät tänään saarelle. Mitä sä luulet, onko tää kalastajatyyppi? Vai onko tää venekuski? En mä tiedä. Merirosvo. Toivottavasti se on kalastaja, niin se ei ole merirosvo. Sitten mennään! Ei oo kylmää. Yes. Eli Misali-saari on kuuluisa koralleista ja kaloista, että siellä pitäisi olla satoja erilaisia kalalajeja ja koralleja. Eli vedenalainen maailma on se, mitä me lähdetään tänään katsomaan. Tehtiin tässä just pieni tilanneanalyysi. Ja täällä vedessä näkyy olevan ihan sikana meduusoja. Semmosia isoja kämmenen kokoisia meduusoja. Et mä en tiedä, että päästäänkö me nyt sit uimaan, että miten täällä pystyy uimaan, ettei ne pistä meitä. Muuten vesi näyttää kyllä kirkkaalta ja tosi tyyntä, ei ole yhtäkään aaltoa näkyvissä. Nyt olisi kyllä hyvä näkyvyys varmaan, mutta vähän jännittää. Katsotaan mitä tästä tulee. Nyt niitä on taas meri täynnä. Oh. Ihan kirkasta vettä. Joo, kato. Näkyy ihan helposti pohjaa. Ihan kuin uima-allas. Jee. Ei tarvi mennä snorkelaimaan, kun näkee päin. Karibuni Misali. Tänne tultiin. Näyttää aika ihanalta paikalta. Joo. Tää voisi olla helposti pari päivää. Tuohon jätetään meidän ruokakassi. Ja tässä on tyyppejä kattoo sen perään, koska apinat tulee ja tuhos on koko kassin ja syö kaiken ja on silleen jee, jackpot. Toivottavasti ne ei tule. Toivottavasti ei, koska sitten on muuta 2 nälkäistä suomalaista. Okei, lähdetään tsekkaa tää island. Right, direct to Chacho Beach. And then you just walk along the beach here and find. Okay. See you. Have a nice walk. Yeah. Me kuultiin, että täällä saarella on apinoita. Ja sitten täällä on lintuja. Ja bush baby. Joo, nyt me etsitään niitä. Tehdään semmonen metsäretki ja mennään kattoo myös luolia. Hämähäkki. Mitä? Hämähäkin verkko. Mutta täällä oli myöskin käärmeitä. Vitsi, vähän pelästytti. Mä kävelen nyt ihan suosiolla täällä jonon viimeisenä, että nämä muut säikäyttää ne käärmeet menemään. No niin, tässä on näin. Ne oli semmosia pieniä, semmosia tosi ohkaisia vihreitä käärmeitä ja ne luikerteli puita pitkin pakoon. Kai nekin pelästy vaan meitä. Ehkä. Täällä on kilpikonnia siis. Wow. Me ollaan saavuttu tämmöiselle luolalle. Ja täällä luolassa asuu kummitus. Paikalliset ihmiset uskoo, että kummitus voi auttaa monenlaisissa vaivoissa ja ne tulee tänne poppamiehen kanssa
parantamaan sairauksia, auttamaan rakkaushuolissa tai sydänsuruissa ja hakemaan kalaonnea. Kummitus auttaa. Joo. Siellä on apinoita. Saaren ensimmäiset apinat. Me nähtiin apinoita. Monkeys! Vitsi miten siistii! Oikeesti niin kuin ollaan täällä viidakossa vaan ja niitä apinoita tulee joka puolella. Ihan in the wild. Tosi siistiä. Ja ne oli niin söpöjä. Niin söpöjä apinoita. Pieniä ja isoja. Ei ollut sellaisia pelottavia intiaa. Semmosia pehmosen näköisiä. Vitsi, tosi siistiä. Kerrankin kun me etsitään jotain, niin me löydetään. Tavoitteena oli löytää apina, niin me löydettiin vaikka kuinka monta. Menetään tonne. Ollaanko me eksytty? Joo. Is it this way? Nyt tultiin Mangrove paikkaa. Täällä on laskuvesi. Näyttää aika siistiltä. Uskaltaisitko uida täällä? In Australia, if you see mangroves like this, you go swimming, there's crocodiles. So, if I've learned something from Australia, don't go swimming anywhere else except the ocean and the swimming pool. Onko täällä Tomas krokotiileja? Tää on niinku palokala. Kato. Iso fish. Sikana evästä päästi. Ihana olla tämmöisellä autiosaarella. Täällä ei ole ollenkaan turisteja. Vain me, meidän vene ja apinoita. Tultiin just snorklaamasta. Vitsi, oli kyllä ihanaa. Se on niin mun laji, toi snorklaaminen. Sukeltaminen on vähän liian jännittävää, mutta toi on kivaa, kun pääsee näkemään kaloja ja koralleja ja uimaa ja pääsee pintaa silloin kun haluaa. Ihanan viileätä vettä ja ihanan tosi paljon kaloja. Tää on sitä lomailua. Tää on niin mukavaa. Misali Island. Tänne kun pääsis joka päivä. Harmi, että tää on niin kallista. $50 maksaa veneen vuokraaminen päiväksi. Tai pelkät ne kyydit. Kuljettaja tulee hakemaan meidät illalla. Mut tää oli hyvä päivä. Nyt lähtee kotiin.